Muistatko sinä, vanhempi, huoltaja, opettaja tai harrastuksen vetäjä, minkälaista oli koulussa, metsässä, puistossa, kavereiden kanssa? Onko sinua koskaan kiusattu, tönitty, lyöty maahan, katsottu kieroon, naurettu, ohitettu kun olisit ollut ilmaa? Muistatko miltä tuntui kova lumipallo selässäsi, vessassa uitettu märkä pipu päässäsi tai vieraan lapsen sylki poskellasi? Muistatko, miten sydämesi pamppaili pelosta, kun yritit pysyä rauhallisena muiden lasten edessä? Itkitkö julkisesti liian helposti, hermostuitko toisille tai vetäydytkö kuoreesi? Joudutko koskaan tappeluun tai pelkäämään toisten lasten pilkkaa, yllättävää hyökkäystä tai kostoa muka vääristä sanomisistasi, muka ilmiannoista? Muistatko, miten pidättelit itkua, koska kyyneleet olivat olleet heikkouden merkki? Olivatko hiuksesi liian lyhyet, vääränväriset tai hampaasi harvat? Pukeuduitko väärin, hassusti tai et niin muodikkaasti kuin muut? Jätettiinkö sinut joukosta pois? Valittiin viimeisenä joukkueeseen. Muistatko, miltä se tuntui? Muistatko sinä aikuinen, miltä tuntui, kun on kiusattu? Yksin, joukosta pois jätetty. Yksin. Aina vaan yksin. Vai olitko sinä se, joka päätti, että ei ota mukaan sitä yhtä ujoa, hiljaista, erilaista, ehkä hiukan reppanaa mukaan kaveriporukkaasi? Tai olitko sinä se, joka kadehti parempaa, kauniimpaa, lahjakkaampaa tai kiltimpää kaveria niin paljon, että sait kaikki kääntymään häntä vastaan? Olitko sinä aikuinen sittenkin se, joka kiusasi? Oletko sinä se aikuinen kiusaaja? Muistatko, miltä tuntui, kun uskalsit kertoa, mitä oli tapahtunut? Muistatko, miltä tuntui, kun yksi opettaja huomasi hätäsi ja välitti? Muistatko, miltä tuntui, kun joku puolusti sinua? Muistatko, miltä tuntui, kun joku pyysi sinulta anteeksi? Muistatko, miltä tuntui, kun sait ystävän?